Hyvät suomalaiset, annetaan avausparille oikein räikkuvat suosionosoitukset. No niin, otetaan upea musina kuuluu jo tänne asti, kun siellä kuljetaan takamarkkoon jatkoon, mitä sulla niin. Gerasimo 5,9,1 ja Niisel 6,18,7 kärkeen. Ja nyt kun voittoja kuten tuossa jo alussa todettiin, on tämä kilpailun virallinen automerkki ja käyttöauto Jyväskylä. Näitä autoja on toimittanut kysyttäen järjestäjän käyttöön näitä nolla-autoissa erilaisiin kuljetustarpeisiin, pakuihin, pikappeihin ja muihin. Käykäähän kysymässä näitä autoja, ne tulevat rallin jälkeen myyntiin. Lähes uutta kamaa, hienoa hintaa ja Fordit menevät tässä nyt liekkakapin merkeissä, Piekka-luokan merkeissä ympäri. Luokka on siis M3 ja turkilaiskaksikko kummassakin autossa. Sisäradalla Muradogli Otto Kusku ja Dennis Kaija kuljettaa tuota autoa tuossa ulkopuolella. Ulkoradalla tällä hetkellä kohtaan nämä puolet sitten vaihtuvat. Ja hyvät on alussa kaikista Fiesta ST-autoista, ne ympäävät kauniisti. Ehkä se on tommonen jo perusominaisuus Fordille, joka on aina ollut hyvä ralliauto, hyvä kylsiauto ja mainio ajettava. Ja Fiesta ST menevät tällä hetkellä kyllä äärimmäisen hienosti. Ja tuo ympyri kyllä paljastaa arvosta, jos auton varsinkin takapää on metsässä säädöiltään, niin kyllä pomputtaa ja lyö moneen malliin. Mutta eipä siinä mitään, nämä turkilaiset autot pelaavat erinomaisesti ja me katsomme, kuinka tässä sitten tulee voittoon. Ja väitänpä, että sekin Kaija tästä ottaa voiton ja ottaa sen parisen äänen varsin selvästi. Lane 1, number 7, Kimi Kalli, Giovanni Bernardini,